vaan ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä ajattelin jakaa mun elokuun lukulistan. Heinäkuussa mä tein mun Instagramiin, joka on Helis Lippary, niin tein sinne semmosen heinäkuun TBR. Tai se ei edes tainnut mitenkään olla heinäkuuhun sidoksissa, mut kumminkin tein semmosen TBR-bingon ja mä vähän ajattelin, että se olisi niinku heinäkuun, mutta sitten mä olin silleen, että no ihan sama kuinka kauan mulla menee lukemaan nämä kirjat, mutta mä nyt teen tämän bingon. Niin mä halusin tehdä ehkä nyt elokuulle vähän samaan tyyliin. Siitä tää on ehkä vähän hankala, että kun mä haluan tehdä aina jotain 10 kirjan lukulistoja, mutta mä en tiedä, onko se taas mahdollista. Nyt kesäkuukausina se oli helppo, koska mun piti vaan tehdä töitä. Siinä ohella on mun omasta mielestä helppo saada aika paljonkin luettua. Nyt sitten, kun tulee taas töiden lisäksi myös koulu tai niin opiskelut kuvioihin, niin saan nähdä, kuinka paljon mä saan luettua, koska se lukemisaika vähenee. Teen taas semmosen, tai oon itse asiassa tehnyt jo elokuulle semmoisen 12 kirjan TBR-bingon. Ja se sit ylivuotaa syyskuulle, jos ylivuotaa. Mua ei itseäni se haittaa. Katsotaan, mitä mä saan sit elokuun aikana luettua niistä kirjoista. Ensimmäinen kirja mun elokuun TBR-bingossa on Shannon Chakrabortin The Adventures of Amina al-Sirafi. Ja mähän olen siis aloittanut tämän kirjan jo, mutta en ole ihan hirveästi vielä edennyt tässä. Ja siis mä rakastan sitä, miltä tämä kirja näyttää. Tää on niin upea. Toivotaan, että sisältö on yhtä hyvä kuin se, miltä tää näyttää ulkoakin päin. Tää on siis fantasiaa ja mikä tästä kirjasta tekee erikoisen on se, että tässä meillä on kerrankin yleensä fantasia- ja romantasia kirjojen päähenkilöiden ikiin nähden vanhempi päähenkilö. Eli meillä on tässä 40-vuotias naispäähenkilö. Vähän mikä itse jäi ärsyttämään tuossa alussa oli se, että kun mä vähän ehkä toivoin, että tämä olisi ollut osittain myös semmoinen voimaantumistarina myös siitä, että just iällä ei ole merkitystä ja plus sit se, koska 40-vuotias ei ole mun mielestä todellakaan mikään vanha. Tai niinku, että musta tuntuu, että kirjallisuudessa ja kaikessa tommosessa viihdemaailmassa ylipäätään, niin siitä tehdään jotenkin vanhempi, mitä se oikeastaan on. Mä vähän toivoin, että tämä olisi ollut semmonen, että no just semmonen voimaantumistarina ja just silleen, että olisi kerrankin silleen realistiset kuvaukset siitä iästä. Mut sit se päähenkilö, joka on 40-vuotias, niin se tässä jo, mä oon jollain sivulla 100 tai jotain sellaista, niin siinä se jo itekin vähän ehkä kuvaili itteensä, tai siis vähän ehkä, siis se kuvaili itseään myös silleen liian vanhaksi, kun se lähti taas joillekin niille seikkailuilleen, jolla se on yleensä aikaisemmin nuoruudessa ollut. Niin sit se jäi vähän ärsyttämään, koska sit mä ehkä odotin vähän semmoista erilaista asennoitumista tältä kirjalta. Siis fantasiakirjat, joissa on kartta. Onko mitään parempaa? Ei oo. Ihan super upea. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy, jos mä laitan sen tolle lähelle. Seuraavana kirjana mun TBR-bingossa on Nat Cassidyn Mary. Ja tää on kauhukirjallisuutta. Ja tämänkin mä oon itse asiassa aloittanut ja tää alku on ollut tosi hyvä. Mä oon tänne merkkaillutkin jo kohtia, mitkä on ollut omasta mielestä pelottavia tai semmosia, mihin mä koen, että varmasti just naisena pystyy ehkä tulevaisuudessa samaistuun tai on pystynyt jo tähän mennessä samaistuun. Tää kirja siis kertoo keski-ikäisestä Marystä. Mary alkaa, aina kun se katsoo peiliin, niin se alkaa
näkeen itsensä silleen, että sen kaikki kasvojen piirteet ja kaikki alkaa muuttua silleen kriipisti. Jos Mary katsoo muita keski-ikäisiä naisia, niin sama tapahtuu myös niiden kasvojen piirteille. Eli Mary ei pysty katsomaan hirveän kauaa omaa peilikuvansa, eikä myöskään muita keski-ikäisiä naisia ilman kasvonpiirteiden vääristymistä. Ja tähän vielä lisäksi se, että Mary aina pyörtyy. Mä en muista mikä se oli, aina hetken aikaa meni, kun se katsoi itsensä peilistä tai jotakin toista keski-ikäistä naista, niin ei mennyt kauaakaan, kun se pyörtyy. Ja mikä tekee tästä kirjasta omasta mielestä vielä kriipimpää, on se, että Maryllä on posliininukkeja, mitä se keräilee. Mä en tiedä, onko se vaan minä. Tai siis mä tiedän, että se en oo vaan minä. Mut kaikki nuket, olisit posliininukkeja tai jotakin ihan muita nukkeja, niin ne on pelottavia. Niinku tosi pelottavia. Joten niistä lukeminenkin on aina vähän pelottavaa. Ja tässä tosiaan myös Mary kuulee ääniä. Ja ne äänet ei ole kovin kivoja. Ne pakottaa sitä tekemään paljon ei-kivoja asioita. Mary on myös yrittänyt käydä lääkärillä tästä asiasta. Mutta lääkärit ei ota sitä tosissaan. Kaikki laittaa sen varhaisten vaihdevuosien piikkiin. Mutta Mary itse on aika varma, että se ei voi johtua siitä. Taas meillä on vähän vanhempi päähenkilö, mikä on ihanaa. Me tarvitaan lisää vähän just vanhempia päähenkilöitä kirjoihin. Ja just nimenomaan tämmöisiin suosittuihin kirjoihin. Mut joo, mä en malta odottaa, että mä pääsen jatkaa tätä. Mulla on vielä, kun mä kuvaan tätä, niin nyt on vielä heinäkuussa muutama päivä jäljellä, niin mulla on vielä pari kirjaa, jotka mä suunnittelin, että mä saisin luettua just silleen heinäkuun loppuun mennessä, ja sitten mä jätän nää kaksi, vaikka mä oon aloittanut nää jo, niin jätän elokuulle. Niin en malta odottaa, että pääsen jatkaa tätä, koska tää on ollut niin hyvä tähän mennessä, mitä mä oon lukenut. Mä oon vasta sivulla 72, mutta... Ja siis, voidaanko ottaa hetki tälle? Siis... Vitsi, miten ihanan tämmönen letkee pehmeäkantinen kirja. Siis mä rakastan yli kaiken tällaisia. 3. kirja, tai itse asiassa kirjat. Eli mulla on tämmönen yhteisnide Dynin kolmesta ekasta kirjasta. Eli monien tätä sarjaa lukeneiden mielestä vissiin just niistä ainoista oikeista. Tai mä oon lukenut paljon just siitä, että kannattaako lukea ne kaikki Dyni-kirjat vai kannattaako lukea vain jotkut tietyt. Niin sanotaan, että kannattaa lopettaa lukeminen sen 3. kirjan jälkeen. Ja niin mä ehkä itse ajattelin tehdä, jollen mä sitten rakastu tähän sarjaan ihan täysiä, niin sitten luultavasti haluan olla tässä maailmassa yhä enemmän. Dyni. Kaikki ehkä tietää tai on kuullut, että miten tää homma menee. Mä oon kattonut vaan tähän mennessä tosiaan ne 2 leffaa, mitkä on tullut. Ja ne on mun lempparileffoja. En voi sanoa, että ikinä, mutta aika lähelle. Siis täältä tulee just semmoinen vanhan kirjan tuoksu. Mä rakastan sitä yli kaiken. Plus sit vielä kun nämä sivut on tälleen, että nämä on niin kuin tolleen alkanut kellastuun niin kuin tuolta reunoilta, niin mä vaan rakastan yli kaiken sitä, mitä se näyttää. Okei. Mä otan niin innolla tätä. Joo. Kattokaa Dyni, se eka ja toka. Mä en ole varma, kummasta mä tykkäsin enemmän. Mä tykkäsin niistä ehkä saman verran. 4. kirja. Amber Nicolin The Book of Azrael. Mä en tiedä, miksi mä katsoin noin tarkkaan, ihan kun mä en tiedä sitä nimeä. Vihdoinkin mä ajattelin lukea tän. Tää oli siinä mun viime viikkoisessa second hand haulissakin.
Ja mä siis löysin tän joskus alkuvuodesta käytettynä. Ja mä en ole vieläkään lukenut tätä. Mulla on itse asiassa jostain syystä, nyt kun mä mietin elokuuta, niin mulla on jotenkin tosi isosti semmonen romantasia-fiilis, joten mä haluaisin päästä heti lukemaan tätä. Ja katsotaan, saisinko mä tehtyä jonkun romantasia-lukuvlogin. Ainakin, tai mä kerron tästä sit videon lopuksi, mutta ainakin yksi lukublogi mulla on suunnitteilla nyt elokuulle, että mä yritän tehdä. Mä en tiedä miten se onnistuu, koska mä en ole ikinä tehnyt mitään vlogeja. Seuraavat 2 kirjaa mun elokuun lukulistalla on romantiikkaa. Ja mä en ihan hirveästi lue normiromantiikkaa. Jos mä luen romantiikkaa, niin se on yleensä romantasiaa. Joskus nuoruudessa, silloin joskus nuorena, eli joskus teininä, niin romantiikkakirjat oli parasta. Siis mä muistan joskus, olikohan ala-asteella vai ala-yläasteen vaihtaessa, niin mä luin kaikki Eva ja Adam-kirjat, mitkä oli kirjastossa saatavilla. Koska se romantiikka niissä oli mun mielestä parasta ikinä. Ja mä en edes muista, tai siis mä en edes niin loppujen lopuksi tiedä, että onko ne niin semmoista. Mutta kyllä mä muistan, että niissä oli jotain romantiikkaa. Ja just sen takia mä luin niitä, koska siinä oli sitä romantiikkaa. En oo siis mikään romantiikan suurkuluttaja kirjoissa, ainakaan tällä hetkellä. Mutta siis mikä tää kansi on? Ei. Siis mä en oikein ikinä fiilaa tämmösiä mieskansia, mutta tällaiset nyt on tullut löydettyä omaan hyllyyn, mitkä on kuulostanut ihan kivalta. Tän kirjailijan, mä en osaa lausua tota sukunimeä, joten näytän sen teille. The Perfect First. Siis mä ostin tän viime vuonna ja mä nyt pitkästä aikaa luin tän takakansitekstiä joskus tässä kuussa, kun mä just mietin sitä, että hei, että olisiko tää semmonen, tai joku jalkapalloromantiikkakirja, niin sit mä mietin sitä, että okei, että hei, että olisiko tää nyt semmonen, että mikä mun pitäisi yrittää lukea kesällä, koska jalkapallo, mä yhdistän se jotenkin kesään. Ja sit mä luin tän takakansitekstiä, niin mä olin vähän silleen, että okei, että mitä mä oon ajatellut, kun mä oon ostanut tän. Tää ei kuulosta yhtään siltä, mistä mä voisin tykätä. Ja voitte käydä lukemassa sen takakansitekstiä Goodreadsista tai Storygraphista, koska sieltähän ne yleensä löytyy kuvauksista. Mutta tässä on niin kuin ekana kysymyksenä, kuinka kauan kestät sängyssä ja kuinka iso, tiedät kyllä mikä, sanoisit, että sulla on. Ja noi oli vissiin sen naispäähenkilön ekat sanat tuolle miespäähenkilölle. Mä tykkään Spiceista kirjoista, mutta en silti tiedä, onko tää mun kirja. Ja toinen on Tarzanin uudelleenkerronta. Ja sit, mä joskus vuosia sitten lisäsin tän mun lukulistalle, koska joku just BookTubettaja luki tän jossain blogissa ja mä olin silleen, että oh my god, mikä toi on, mikä homma. Ja sit mä en edes muista, että tykkäs. Mun mielestä se ei edes tykännyt tästä, mutta sit mä olin silleen, oh my god, mun on pakko päästä lukeen toi. Et Tarzan uudelleenkerronta ja romantiikkana, niin kyllä kiitos. Mutta mä en silti tiedä, että onko tämä semmonen, mistä mä tykkään. Se saattaa olla, että tää on floppi. Mutta mä halusin kokeilla niitä erilaisia romantiikkakirjoja, joten nämä 2 on nyt niitä. Ja ne saattaa olla floppeja, mutta sit on. Mut miksi joku on valinnut nämä kannet? Saan kysyä. Seuraavat 3 kirjaa on romantasiaa, eli nyt ollaan sen romantiikan parissa, jossa joka tuntuu vähän enemmän siltä, että se on mun juttu. Jos olette kattonut mun touko-huhtikuun luetut, niin te olette kuullut räntin tämän sarjan siitä edellisestä kirjasta. Pahoittelut siitä. Mut
mä ajattelin, että mä haluan mahdollisimman äkkiä repästä laastarin ja lukea tämän viimeisen osan. Vaikka mä taisin siinä ehkä sanoa mun muistaakseni, että täytyy varmaan pitää pitkä tauko ennen kuin mä luen tämän vikan osan, että mä onnistun unohtamaan ton edellisen kirjan, mutta mä en ole vieläkään onnistunut unohtaa sitä. Ja mä vaan haluan niin kuin nyt tämän sarjan kohdalla silleen rästeä ruutuun ja keskittyy muihin romantasiasarjoihin. Ja voihan olla, että tää kirja yllättää, mut mä en tiedä, onko siitä edellisestä kirjasta paluuta. Mutta mä haluan silti tietää, miten se pääjuoni tässä just kehittyy ja miten se menee loppuun kohti. Saattaa olla, että edellinen kirja just vaikuttaa mun arvioon tosi paljon. Joten en tiedä, onko se virhe lukea tää vikaosa, että olisiko vaan järkevää jättää toi sarja kesken. Mutta kun se kerta on mun hyllyssä ja sinne ostettu, niin silloin se luetaan vaikka Hampaat Irvessä. Kesken saa jättää, jos siltä tuntuu. Ja sitten seuraavana on taas tämmönen kirja, minkä mä oon ostanut viime vuoden puolella uutena, joten nyt olisi korkea aika saada se luettua loppuun. Mä siis aloitin lukea tätä jo keväällä. Mutta tää oli vähän, vaikka tää on tosi lyhyt, niin tää oli tosi hidastempoinen kirja siihen nähden. Ja musta keväällä tuntui, koska just omassa elämässä tapahtui koko ajan paljon kaikkea ja oli just töitä ja koulua, niin piti saada semmoista nopeatempoista luettavaa, joka niin metsäsi siihen. Niin tämmönen vähän hidastempoisempi kirja ei oikein soveltunut siihen elämäntilanteeseen. Niin nyt mä oon muuten taas lukemassa tän just silloin, kun mulla on tulossa enemmän kaikkea sisältöä arkeen. No mutta tämäkin sitten luetaan vaikka Hampaat Irvessä, koska mä haluan saada tämän luettua. Mä pääsin tässä johonkin sivulle 100 asti, joten mulla ei edes enää olisi paljon jäljellä, jos mä tätä jatkan. Tai kun mä tätä jatkan. Mut joo. Ja tää on noitaista romantasiaa, mut tää ei oo romantasiaa ehkä siinä mielessä, että tässä olisi paljon kaikkea maailmanrakennusta sun muuta. Tää oikeastaan tapahtuu niin kuin meidän maailmassa, mut sitten on niin kuin just noitia ja hetkinen, olikohan jotain keijujakin? Joo, keijuja ja noitia. Mutta ei ole mitään erillistä fantasiamaailmaa. Ja sitten tän te ootte jo kerran nähnyt mun kesäkuun lukulistalla. Ja en saanut sitä silloin luettua. Joten nyt se on mulla uudestaan lukulistalla. Tää on myös sen takia, koska siinä silloin kun kuvasin sen kesäkuun lukulistan, niin silloin olin lukenut jonkun postauksen, missä oli, että se, niin kuin tästä se seuraava kirja julkaistaisiin kesän aikana. Mutta sitten sitä ei julkaistukaan, vaan nyt se on silleen, että se vissiin julkaistaan ensi vuoden alussa. Mutta mä nyt silti haluaisin lukea tämän, eli Carissa Weeksin The Wolf and the Witch. Ja odotan innolla tätä, koska se edellinen kirja, siinä oli just sellaisia juonenkäänteitä, ja se jotenkin jäi sellaiseen kohtaan, että mä vaan niin kuin oon koko ajan ollut silleen, että milloin tulee tästä se seuraava osa, että mä pääsisin jatkaa tähän ja sitten mahdollisimman nopeasti saada sen niin kuin siitä seuraava osan käsiin ja päästä jatkaa siihen. Mutta nyt kun sitä ei ole tulossa hetkeen aikaa, niin ajattelin lukea tämän. Ja sit mä vaan luen sen sarjan uudestaan, jos tuntuu siltä, että mä oon unohtanut paljon kaikkea. Et sit ei auta itku markkinoilla, vaan sit vaan luetaan uudestaan. Tää seuraava kirja on The Greenhouse. Ja kirjailijan nimen näette varmaan tosta. Jos mä nyt suoraan sanon, niin mä ostin tän sen takia, että tässä oli mun mielestä kivan näköinen kansi. Mä en tiedä, mä tykkään tästä kannesta ihan sikana. Ja mä en hirveästi muuta tiedä tästä. Mä en tiedä, kun täällä lukee, että The greenhouse became a nighttime pleasure oasis in the desert. Plus mä ehkä joskus luin jotain arvioita, että tässä on ainakin jotain prostituoituja. Ja sitten, että tuolla vihreässä talossa, tai vihreäseen taloon, tai jotenkin siellä on joku pahan
keskittymä. Mutta tää ei ole mikään kauhukirja, mun tietääkseni. Mutta nuo jutut kiinnostaa, jännittävää lukee. Esim. Jostain, jos tässä oikeasti käsitellään vaikka jotain prostituoitujen jotain juttuja, niin jännittävää lukea sellaisesta. Koska en oo tietääkseni ikinä lukenut mitään kirjaa niin siitä näkökulmasta, jos kiinnostaa tällainen kirja, mistä mä en osaa itsekään oikein kertoa mitään vielä, niin lisätkää lukulistalle. Tästäkin tulee semmonen, pöllähtikö täältä just jotain? Ehkä pölyä. Mutta tästäkin tulee semmonen ihana vanhan kirjan tuoksu. Mulla on oikeesti joku juttu tällaisiin vähän vanhempiin kirjoihin, koska se Dunen painos, minkä näytin, ja nyt nähtävästi myös tää viimeiset kirjat, joista molemmat on YA-kirjoja. Tää on ihan vaan mun mielestä YA niinku peruskaunoa. Tää kirja itse asiassa kertoo jostakin teini-ikäisestä Emmasta, jonka elämä muuttuu, kun se just kokee jotakin seksuaalista hyväksikäyttöä tai seksuaalista väkivaltaa. Ja muuta mä en osaakaan tästä kertoa, mutta sit osaan, kun mä oon lukenut tän. Tätä oli mun mielestä suositeltu myös silleen, että myös aikuisten kannattaisi lukea tää, joten sen takia, kun mä joskus törmäsin tähän mun mielestä Kierrätyskeskuksen sivuilla, niin ajattelin, että ostan tän. Ja tää toinen YA-kirja oli YA Fantasiaa, ja tää on mun mielestä historiallista fantasiaa, ja tätä kirjaa on suositeltu tyyliin kaikkialla. Luultavasti jos oot tai kulutat jotain kirjasomeja, niin et ole voinut olla törmäämättä tähän Lippa Brain The Diviners-sarjaan. Ja tästäkään en oikeastaan tiedä muuta kuin, että tää on historiallista fantasiaa. Ja se kuulostaa mulle jo tarpeeksi hyvältä. Ja vielä yksi kirja, jonka mä haluaisin lisätä mun lukulistalle tälle elokuulle, on S.K. Roostedin kahden veren tytär. Se pitäisi siis vissiin tulla julki 20. elokuuta, joten mä ajattelin, että mä siis tekisin tai yrittäisin tehdä siitä lukublogin, että mä kävisin sen heti silloin 20. päivä. Mun pitää nyt vielä tarkistaa se julkaisupäivä, mutta kävisin silloin ostamassa sen suomalaisesta tai akateemisesta ja sitten tekisin lukublogin siitä, koska romantasia on ja tulee olemaan niin iso osa tätä mun kanavaa, niin totta kai jos julkaistaan kotimaista romantasiaa, niin todellakin mä oon ekojen joukossa lukemassa sen. Joten joo, mä yritän tehdä siitä lukublogin ja toivotaan, että mä onnistun siinä, koska mä en ole tosiaan ikinä aikaisemmin tehnyt mitään blogeja ja videoiden kuvaaminen ei, vaikka nyt on tehnyt jo useamman videon, niin ei vielä tunnu silleen superluonnolliselta, mutta ehkä se alkaa pikkuhiljaa tuntua. Ja mä oon niin innoissani. Vaikka mä en varmaan tarvis yhtäkään kirjaa enempää uutta omalle lukulistalle, mutta kotimaista romantasiaa, niin totta kai mä tarviin. Totta kai. Plus mä haluan tukea, niin kun, jos just suomeksi julkaistaan jotain tuollaista, niin haluan ihan ehdottomasti tukea. Tässä nyt ois tän mun elokuun TBR-bingon sisältö. Plus vielä tosiaan sitten se kahden veren tytär, jonka haluan lukea heti. Aikamoinen pinkka, josta en saa kaikkia luettua. Mä tiedän sen jo itse, että en saa kaikkia luettua, mutta niin kuin mä taisin sanoa jo aikaisemmin, niin mua ei haittaa, vaikka mulla ylivuotona menisikin tää bingo syyskuulle tai lokakuulle, koska nämä kaikki on semmosia kirjoja, jotka mä haluan kumminkin lukea seuraavaksi. Plus, tässä ei ole mun kirjaston kirjoja, mitä ajattelin kanssa yrittää lukea. Mutta pääasia on mun mielestä se, että lukeminen ei lopu kesken. Sitten myös se,
että on kirjoja, mistä on innostunut. On nämä ja sitten on näitä kirjastokirjoja. Ja mun pitäisi ehkä tehdä taas joku kirjastohaul jossakin kohtaa. Ehkä joku pieni. Kiitti, jos katsoit tämän videon tänne asti. Ja kerro, että onko sulla jotain tiettyjä kirjoja, mitkä sä haluaisit saada luettua nyt elokuussa. Meinasit sä nappaa 2 veren tyttären heti lukuun, kun se julkaistaan, tai jossakin kohtaa vielä tässä lähiaikoina. Mut löytää Instagramista nimellä Helis Library. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!